valloittaa. Päivän paisteen puiston valloittaa. Tuntee erämuistot niin kuin taskunsaa. Päivänpaisteen puiston polunraivaajat. Noin, yksi uusi tie tehty Päivänpaisteen puistoon. Hyvät tienraivaajat! Kiva juttu. Ei kai polunraivaus voi olla vaikeaa. Ei kai, sanoiko? Minä selitän. Polun raivaaminen on tärkeä taito retkeilijälle. Silloin on kuljettava läpi tuntemattomien alueiden, joilla kukaan ei ole koskaan ennen käynyt. Dun, dun, dun. Kuulostaa hauskalta. Voinko minä tehdä polun? Toki, viidakossa on alue, jossa ei ole polkuja. Tarvitsemme polun tänne. Saat Vinhalta kaikki välineet, joita siihen tarvitaan. Selvä juttu. Sitten menoksi. Kypärämoodi. Retkiroope on varusteissa. Jee! Mennään, Tamppa! Vinha! Vastaa, Vinha! Hei taas, Retkiroope! Tamppa! Hei, hei, hei! Mihin mennään tänään? Viidakkoasemalle! Polunraivaus on kiva, mutta toivoin, että voisimme leikkiä piilosta vielä tänään. Ehkä myöhemmin. Varmasti. Ihan kohta. Meillä ei tässä kauaa kestä. Niin, voimme raivata polun silmät kiinni. Au, au, au. Mistä tuo puu tuli? Selvä. Pidetään silmät auki, mutta muuten tämä on lasten leikkiä. Vinha, mitä välineitä tarvitsemme? Merkitse uusi polku sitomalla nauhoja puiden oksiin. Suunnista kompassilla pohjoista kohti. Tuonne. Vinha, sinun kanssasi tämä on ehkä liian helppoa. Voitko odottaa täällä? Käskystä, Retkiroope! Ilmoita, jos joudutte pulaan. Pää. Mihin kumman pulaan me voisimme joutua tässä viidakossa? Aus, aus. Mistä näitä puita oikein tulee? Nauha. Nauha. Tuonne. Nauha. Nauha. Tuonne. Apina. Apina. Hei. Ei ole apinaa. Ei, tuolla. Sitä kai törmää yllätyksiin, kun tutkii uusia paikkoja. Niin, suuri tuntematon. Paikka, jonne ihminen tai jeti ei ole ikinä astunut. Tän, tän, tää. Ai. Katso tätä uutta polkua. Helppoa kuin pikkulasten leikki. Nauha. Nauha. Älä pelkää, se on vain lintu. Kaikki hyvin. Hei kaveri! Hei Teresa. Hienoa, Roope. Läpäisit Jetin yllätyskoppitestin. Se oli tosiaan yllätys. Mitä muuta te täällä teette? Teemme uutta polkua. Haluatko mukaan? Kiitos, muuten kyllä, mutta kerään ennennäkemättömiä juttuja viidakkovihkooni. Katso tuota kasvia, jossa on hatunmuotoiset lehdet. Hauskaa polun raivausta!
Nauha. Nauha. Näytän hyvältä. Raivataamme polku. Raivataamme polku. Au! Mistä tuo puu tuli? Hei, täällä näyttää oudolta. Mietitkö samaa kuin minä mietin? Ehkä pitäisi palata. Ei! Tämä on täydellinen paikka leikkiä piilohippaa. Niin, koska kaikki piilopaikat ovat uusia. Hippa! Jee! Uhu! Löytyi! Hippa! Löytyi! Uhu! Paras piilohippanen koskaan! No niin, jatketaan polun raivaamista. Nauha. Nauha. Minulla ei ole nauhaa. Ai, no, ainakin meillä on kompassi. Ei olekaan! Missä kompassi on? Se kai katosi leikin aikana. Emme kai ole eksyneet. En tykkää eksyä. Emme. Katso. Meidän jälkemme. Voimme seurata niitä leikin alkuun merkkinauhojen luo. Seis! Jäljet kulkevat ympyrää. Eli me eksyimme. Nyt riittää, kutsutaan Vinha. Ei, emme ole pulassa. Katso, tuolla on merkkinauha. Merkki! Rakastan merkkejä! Rakastan! En saa vasta rakkautta! Päästä irti, Tamppa! Kiitos! Olen ihan kunnossa. Katso isoisä, Retki Roope ja Tamppa. Hei! Jetin nappaus sujuu sinulta jo hyvin. Retkikoulutusta, tiedäthän. Olipa onni, että törmäsimme teihin. Toin Ollin viidakkokierrokselle, mutta taisin eksyä. Hei, saanko katsoa sitä? Jos löydämme tuon joen, löydämme pois täältä. Kuulostellaan. Ei kuulu. Ei hätää. Siihen löytyy apu. Keskiporkki, retkikorva. Tuonne päin. Nyt meidän tarvitsee vain seurata jokea. Se on helpompaa, jos ylitämme sen. Käytetään noita kiviä. Mennään. Joo! Ruutuhyppelyä kivillä. Hyvä ajatus. Wow! Elefantti! Leikas! Voi ei! Nyt tarvitaan apua. Vinha, pelastusmoodi. Pelastusvalmius, Retki Roope. Hyppää, Tamppa. Nappaan sinut. Niin, vanha kunnon jetikoppi. Täältä! Wow! Onneksi tuli pehmeä laskeutuminen. Ihanaan hiekkaan. Kaikki hyvin. Juoksuhiekkaa. Vinha, laukaise vaijeri. Ota kiinni, Tappa. Ja tiukasti. Vinha, turpavaihde. Onneksi tuo on nyt takana. Takana! Au! Takamus on tulessa! Mikä päivä? Luulin, että polun raivos olisi
olisi helppoa, mutta se jäi kesken. Mutta ehdimme ainakin pelleillä. Hattuja, leikkejä, ruutuhyppiä. Pitäisi muistaa, ettei hyvä retkeilijä hölmöile, kun on tehtävää. Et hölmöillyt ainakaan silloin, kun Tamppa tarvitsi apua. Hienoa, Retki Roope. Jouni, Olli, miten löysitte meidät? Seurasimme polkua, jonka teitte. Mitä? Nyt se pitää vielä nimetä. Joka polku tarvitsee nimen. Helppo juttu. Miten olisi Tampan polku? Koska Tamppa teki sen. Päivänpaisteen puistossa tapahtuu taas.